Mä en vettä. Kyllä on autotta. Kyllä mihin sä jätit ne auton avaimet? No, panit... mä laitoin ne siihen väliin. Siihen välinkään? Joo. Missä on lompakkona? Niin. Hyvä. Leon lankoja. Ne, millä se kutoo niitä sukkia. Ja kelloja. Mitä sä väärit? Mä kirjoitan ne Katrin jutun. Nyt mä oon kirjoittanut tosi tiukasti. Niin. Tässä on naapurilahja. Muikkuja. Perattuja. Ei mahu. Yksi vuosi me saatiin kuvafileitä samalla. Inkisellä.